moi vaan kaikille, se on Hannu tässä Boogie Softwarelta, terve! Ja tänään mä ajattelin jutella teille lyhyesti siitä, mitä kummaa tämä UX oikein on. Elikkäs käyttäjäkokemusmuotoilu tai käyttäjäkokemussuunnittelu, lyhyemmin UX, on tuotteen tai palvelun suunnittelua sillä tavalla, että loppukäyttäjä pidetään tässä prosessin keskiössä koko hankkeen elinkaaren ajan. Ja tätähän me kutsutaan myös käyttäjä- tai ihmiskeskeiseksi suunnitteluksi. Ja toisin kuin monet muut muotoilun alat, niin UX-suunnittelu on enemmän tiedettä kuin taidetta. Ja tavoitteena on tietysti luoda tuotteita tai palveluja, jotka ovat yksinkertaisia ymmärtää ja käyttää, tuovat käyttäjälleen lisäarvoa ja luovat positiivisen käyttäjäkokemuksen. No, liian usein yritykset kuitenkin jättävät tämän käyttäjäkokemussuunnittelun joko kokonaan pois tuotekehityksestä tai heräävät sen tarpeeseen vasta sitten, kun tuote on jo loppukäyttäjien saatavilla ja valitettavan negatiivista asiakaspalautetta alkaa tulvimaan. Myöskin se aika, jota ohjelmistokehittäjät eli kodarit käyttävät korjaten olemassa olevaa koodia ja uudelleen kirjoittaen huonoja featureita, voitaisiin vähentää jopa puoleen, mikäli tämä ohjelmisto olisi suunniteltu alusta alkaen loppukäyttäjien kanssa yhteistyössä. Myös virheiden korjaaminen on noin 100 kertaa halvempaa, mikäli ongelma löydetään jo suunnitteluvaiheessa eikä vasta sitten toteutuksen jälkeen. No, tällainen kansainvälinen tekniikan alan ammattijärjestö IEEE eli JJ julkaisi tuossa taannoin tällaisen raportin, jossa tunnistettiin 12 pääasiallista syytä siihen, miksi ohjelmistohankkeet epäonnistuvat. Ja näistä 12 syystä 3 on suoraan johdettavissa huonoon UX-suunnitteluun tai UX-suunnittelun puutteeseen. Ja nämä 3 syytä ovat huonosti määritellyt vaatimukset, huono kommunikaatio loppukäyttäjien, kehittäjien ja asiakkaiden kesken sekä organisaation sisäinen sidosryhmien välinen politiikka. Ja UX-suunnittelijoillahan on sitten työkaluja, sidosryhmähaastatteluja, käyttäjätutkimusta, käyttäjätestausta, käyttäjälähtöistä suunnittelua ja niin edelleen, jotka mahdollistavat siis ainakin 3 näistä 12 pääasiallisen syyn ohjelmistohankkeiden epäonnistumisen korjaamisen. Ja mitä se UX-suunnittelija sitten oikein tekee? No, se kysyy kysymyksiä heti tuotekehityshankkeen alussa ja oikeastaan koko hankkeen elinkaaren ajan. Kenelle tätä ohjelmistoa suunnitellaan? Mitä oletetut käyttäjät ohjelmistolla tekevät? Millaisissa tilanteissa käyttäjät ohjelmistoa käyttävät? Mitä lisäarvoa tämä ohjelmisto tuo käyttäjälle? Ja miten käyttäjät voivat helpoiten saavuttaa tavoitteensa tämän softan avulla? Ja tästä syntyy tietysti ensimmäinen speksi, joka laitetaan tällaiseen tuotekehitysautomaattiin, josta sitten aikanaan putkahtaa ulos ensimmäinen versio tuotteesta. Ja tätä tuotetta sitten voidaan käyttäjätestata ja kysyä lisää kysymyksiä. Hämmensikö tämä sinua? Mitä ajattelet? Minne klikkaisit seuraavaksi? Eli käyttäjäkeskeinen suunnittelu siis ottaa käyttäjien tarpeet huomioon ja pitää käyttäjän mukana koko ohjelmistohankkeen elinkaaren ajan. UX-suunnittelijan tehtävänä on kysyä kysymyksiä, rakentaa prototyyppejä, testata ja tutkia erilaisten ominaisuuksien ja ratkaisujen vaikutusta käyttäjäkokemukseen. Ja luonnollisesti tämä johtaa parempiin tuotteisiin, olivatpa ne sitten web-palveluja, mobiilisovelluksia, tietokoneohjelmia tai fyysisiä tuotteita. Yhteenvetona voidaan siis sanoa, että UX-suunnittelijan tuominen mukaan projektiin päivästä 1 lähtien säästää yrityksiltä merkittävästi rahaa kehityskustannuksista. Näistä tuotteista tulee helppokäyttöisempiä ja miellyttäviä, ja tämä puolestaan johtaa parempaan sitoutumiseen ja suositteluprosenttiin. Ja onkin sanottu, että jokainen UX:ään käytetty euro tuo takaisin 100 euroa. Eli tästä tällainen hyvin lyhyt katsaus siihen, mitä se UX oikein on. Ja seuraavassa videossa mä ajattelin, että voitaisiin jutella sitten vähän tarkemmin siitä, että mitä se UX oikein maksaa ja minkälainen ROI eli Return on Investment siinä on. Mutta hei, kiitti kaikille kun jaksoitte katsoa videon. Mä olin Hannu, moikka moi!